Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. I am Tuija Robbins. Olen Tuija Robbins. And this broadcast is coming in English and in Finnish. Tämä lähetys tulee suomeksi ja englanniksi. We welcome you warm-heartedly to participate in our ASK project for asking help for humanity. Sydämellisesti tervetuloa teille kaikille osallistumaan tähän ASK-projektiimme, jossa kutsumme apua ihmiskunnalle. Just for information that we are going to have some changes during these coming days because of the conference in the climate change conference in Paris. Vielä tiedoksi se, että me tulemme muuttamaan tulemaan muutamia muutoksia meidän ohjelmaamme tuon Pariisin ilmastokokouksen takia. We will talk more about that tomorrow again. Me puhumme huomen aamuna enemmän asiasta. But in short, it is so crucial conference and we recommend all of you to get a little bit more detailed background why it is so extremely important, these decisions which are going to be made in this conference. Pyydämme teitä kaikkia ja suosittelemme jokaista tutkimaan hiukan enemmän tuota Pariisin kokouksen tarkoitusta, koska ne päätökset, jotka nyt tehdään, ovat niin kertakaikkisen tärkeitä ihmiskunnan kannalta. Ja siksi tarvitaan meidän tukea. And that is why our help is needed. Also, in the end, we are going to have some information slides after the meditation for all of you who may be here first time. Kaikille teille uusille tiedoksi, että mietiskelyn lopussa on muutamia tällaisia informatiivisia dioja. But today we have country Israel, mutta tänään meillä on sitten vuorossa Israel. And I know that it is not unclear for anybody that in that area in humanity huge problems are manifested. Ja jokainen tietää sen, että tuolle alueelle manifestoituvat ihmiskunnan suuret ongelmat. Master DK has not been giving any special information for certain reasons. Mestari DK ei ole antanut mitään määrättyjä tietoja, ja se on sitten määrätyistä syystä, minkä takia. But he was giving some rays for the Jewish group, and the first ray for the soul, and the third ray for the personality. And just note that China has exactly the same rays. And then ascendant in Libra and sun in Taurus, which is exactly reverse to China. Elikkä tuohon juutalaiseen ryhmään mestari DK on antanut ensimmäisen säteen sielun ja kolmannen säteen persoonan, mitkä ovat aivan samat kuin Kiinan. Ja sitten taas nousumerkiksi vaaka ja sitten aurinko härässä, jotka ovat sitten taas puolestaan vastakohdat, mitkä Kiinalla on. Jewish group is some kind of mystery group in humanity. Eli juutalainen ryhmä on tämmöinen mysteerinen ryhmä. It makes a link to the earlier solar system. Tämän ryhmän kautta tulee linkki aikaisempaan aurinkokuntaan. And it is the very known saying, wandering Jew, on hyvin tuttu sanonta tuo vaeltava juutalainen. And it has much more deeper meaning than only wandering in our little globe.
Ja sillä on paljon syvempi merkitys kuin vain se, että tämä meidän pieni pallomme. So you may think about these facts, but I was still choosing the text, the same text that we were reading last night, because it is very serious text, and I think it is giving for all of us purpose and support for the work what we are doing, because I think that many of us may not even have many people around who are understanding the work that one would like to do, this inner work. Luen tekstin, saman tekstin mitä eilen, koska ajattelen, että sen vakavuus auttaa meitä ymmärtämään, ja ehkä se myöskin tuo meille tukea siihen, että mitä olemme tekemässä, sillä monella on tilanne sellainen, että ei oikeastaan ole ketään, kuka ymmärtää tällaista työtä. And when we have so much all kinds of information coming, which may put a shadow over our own spirit, it is very good to hear the words of the Master, because they always carry the wisdom and gives us a deeper insight and also uplifts our minds and in that sense enlighten our mind. Kun ajattelemme mestarin tekstejä, ja jos on tilanne näin, että on hyvin yksin sisäisen itsensä kanssa, niin monta kertaa voi tulla juuri tämmöinen harhan verho. Ja siinä mielessä mestarin sanat aina tukevat meitä ja kohottavat meitä ja valaisevat mieltämme. And this is telling about the time during the 1942. Ja tämä kertoo ajasta vuonna 1942. The evil forces were closer to success than any of you have ever dreamed. They were so close to success in 1942 that there were 4 months when the members of the spiritual hierarchy had made every possible arrangement to withdraw from human contact for an indefinite and unforeseen period of time. The plans for a closer contact with the evolutionary process in the three worlds and the effort to plant and fuse the two divine centers, the hierarchy and humanity, into one working, collaborating whole seemed doomed to destruction. Pahan voimat olivat lähempänä onnistua kuin kukaan teistä on koskaan uneksinut. Ne olivat niin lähellä onnistua 1942, että oli 4 kuukautta aikaa, kun henkisen hierarkian jäsenet olivat tehneet kaikki mahdolliset järjestelyt vetäytyä ihmiskontaktista määrittelemättömäksi ja ennalta näkemättömäksi ajaksi. Suunnitelmat lähemmästä kontaktista evoluutiniseen prosessiin 3 maailmassa ja yritys yhdistää nämä 2 jumalallista keskusta, hierarkia ja ihmiskunta, yhdeksi yhteistyössä olevaksi työtä tekeväksi kokonaisuudeksi näyttivät tuhoon tuomitulta. Their fusion would have meant the appearance of the kingdom of God on earth. The obstacles to this fusion, owing to the active tension of the dark forces, seemed at that time insuperable. We believed that man would go down to defeat, owing to his selfishness and his misuse of the principle of free will. Niiden yhdistyminen olisi merkinnyt Jumalan valtakuntaa maan päällä. Esteet tälle yhdistymiselle johtuen pimeiden voimien aktiivisesta paineesta näyttivät tuohon aikaan ylitsepääsemättömiltä. Me uskoimme, että ihminen vajoaisi häviöön,
johtuen sen itsekkyydestä ja vapaan tahdon periaatteen väärinkäytöstä. We made all preparations to withdraw, and yet at the same time we struggled to get humanity to choose rightly and to see the issues clearly. Me teimme kaikki valmistelut vetäytymiseen ja silti samaan aikaan taistelimme saadaksemme ihmiskunnan valitsemaan oikein ja näkemään asiat selvästi. But then happened something unexpected, because the invocation from humanity was so strong that the Lords of Liberation from Shambhala were able to come involved. Mutta sitten tapahtui jotain odottamatonta, että ihmiskunnasta nouseva hätähuuto oli niin voimakas, että Shambhalassa olevat vapautuksen herrat pystyivät tulemaan väliin. And their presence made that kind of help for humanity that it was turning away. The turn was able to be made away from the darkness. Mutta heidän läsnäolostaan johtuen ihmiskunnassa tapahtui käänne ja oli mahdollisuutta kääntyä pimeydestä pois. I hope that this is giving us the insight for that why our invocation really counts. Toivon, että tämä antaa meille vahvistusta siihen, että me ymmärrämme, minkä tähden meidän invokaatiolla on todella merkitystä. This united effort that is possible at this time because we have this fantastic means like internet, so we can be connected even though we are not physically in the same spot. Ja tämä upea mahdollisuus tässä ajassa, niin kuin esimerkiksi internet, että me voimme olla yhteydessä toisiimme, vaikka emme olekaan fyysisesti samassa paikassa. So we see that the area of Israel is full of red. Ja me näemme, kuinka tuo Israelin alue on hyvin täynnä punaista. So all of these areas are also the areas of the terrorist movements. Kaikki nuo punaiset alueet ovat niitä, missä terrorismi on vallalla. So we will go now deeper into our meditation. Ja nyt aloitamme syvemmän mietiskelytyömme. And remembering that darkness must rise. It is an occult law. When the light is stronger and is becoming stronger, the shadow will become stronger as well. Tuon pimeyden täytyy nousta. Se on okkulttinen laki, että milloinka valo tulee voimallisemmaksi, myös varjo käy voimallisemmaksi. That is the great test for all of us. Tämä on suuri testi kaikille. Huge test now for humanity. Valtava testi nyt ihmiskunnalle. Let us breathe in white light. Hengittäkäämme nyt valkoista valoa. Through lower triangle, through three lower bodies, mental, astral and physical, and by sounding on through every single body. Hengitämme valoa alemman kolmion kautta, kolmen alemman kehomme, mentaalisen, astraalisen ja fyysisen, lausoin om jokaisen kehon kautta.
imaginatively form another triangle between you as an incarnated soul, you as soul upon the higher mental plane, and with the soul of your nation. Muodosta nyt mielikuvassasi toinen kolmio, joka muodostuu sinusta inkarnoituneena sieluna, sinusta sieluna korkeammalla mentaalisella tasolla ja kansasi sielun kanssa. Let us visualize greater triangle between Shamballa, hierarchy and humanity. Visualisoikaamme nyt suurempi kolmio, jonka muodostavat Shamballa, hierarkia ja ihmiskunta. Let us align vertically with the planetary head center, Shamballa, and our father, Sanat Kumara, in Shamballa. Vertikaalisesti virittäydy planetaarisen pääkeskukseen Shamballaan ja isämme Sanat Kumaraan Shamballassa. And planetary heart center, hierarchy, which is the greater ashram of Sanat Kumara. Ja planetaariseen sydänkeskukseen hierarkiaan, joka on Sanat Kumaran suuri ashram. And with the great heads, three great heads in hierarchy, Bodhisattva, Manu and Mahachohan. Ja kolmeen suureen johtajaan hierarkiassa, Bodhisattvaan, Manuun ja Mahachohaniin. Seeing seven ashrams in hierarchy, through which the seven divine rays pour through. Ja näe seitsemän ashramia hierarkiassa, joidenka kautta seitsemän jumalallista sädettä laskeutuvat läpi. Aligning with the planetary throat center, humanity. Ja virittäytyen planetaariseen kurkkukeskukseen ihmiskuntaan. New group of world service initiates disciples and aspirants, women and men of goodwill. And the rest of humanity and the lower kingdoms. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä, vihityt oppilaat ja aspirantit, hyvän tahdon miehet ja naiset ja muu ihmiskunta ja alemmat luomakunnat. Align horizontally with our group. Horisontaalisesti virittäydy nyt meidän ryhmäämme. And with your triangle or triangles,
ja omaan kolmioosi tai kolmioihisi. And if you have many, effectively vision them through. Ja jos sinulla on useita, niin tehokkaasti visioi ne läpi. And with the other co-workers of light and groups. Ja sitten muihin valotyöntekijöihin ja ryhmiin. Stand with the forces of light, forming the front of light. Seiso valon voimissa ja muodosta valon rintama. Christ has promised, wherever two or more would gather in his name, there he would be present. Kristus on luvannut, missä tahansa kaksi tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us gather in his name. Kokoontukaamme hänen nimensä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. His presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Respond to the vibrations of the Christ. Vastaa nyt Kristuksen värähtelyihin. Hierarchy and the Christ study humanity, looking upon who are those who can respond to the vibrations of the future. To the nearing energies of the Lord. Hierarkia ja Kristus katsovat ihmiskuntaan. Ketkä ovat ne, jotka pystyvät vastaamaan tulevaisuuden värähtelyihin, lähestyvän Herran energioihin? Be with your fellow human beings, your sisters and brothers, as the Christ, our eldest brother, is with you. Ole kanssa ihmistesi kanssa, veljesi ja siskojesi, kuten Kristus, vanhin veljistämme, on sinun kanssasi.
feel your human family. Suffering humanity. As the Christ, our eldest brother, feels towards you. Tunne oma ihmisperheesi. Kärsivä ihmiskunta. Samoin kuin Kristus, vanhin veljistämme, tuntee sinua kohtaan. Let us now sound the great invocation number one. Lausukaamme nyt suuri invokaatio numero yksi. Let the forces of light bring illumination to mankind. Let the spirit of peace be spread abroad. May men of goodwill everywhere meet in a spirit of cooperation. May forgiveness on the part of all men be the keynote at this time. Let power attend the efforts of the great ones. So let it be, and help us do our part. Tuokoon valon voimat valaistuksen ihmiskunnalle. Levittäytyköön rauhan henki kaikkialle maailmaan. Kohdatkoon hyvän tahdon ihmiset kaikkialla yhteistyön hengessä. Olkoon anteeksianto ihmiskunnan perusta näinä aikoina. Olkoon voima läsnä suurten olentojen ponnisteluissa. Näin tapahtukoon ja auta meitä tekemään osuutemme. D.K. writes, Mestari D.K. kirjoittaa, He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name and with faith in the response will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. Let us remember this occult fact. Muistakaamme tämä okkulttinen tosiasia. Let us now go deeper into calling help for the Jewish nation. Kutsukaamme nyt juutalaiselle kansalle apua. We will do that in our own words, trying to help
that the peace would come to these areas. Me teemme tämän omin sanoin niin, että rauha voisi tulla näille alueille. Let us call wisdom and forgiveness and the soul qualities of the nation of Israel to descend. Kutsukaamme nyt viisautta, anteeksiantoa ja sielunlaatuja rakentumaan Israelin kansakuntaan.
we call the forces of restoration and the forces of light for aid to the nation of Israel. Me kutsumme jälleen rakentamisen voimia ja valon voimia apuun Israelin kansalle. We call the purpose of the nation of Israel to be established. Me kutsumme Israelin kansakunnan tarkoitusta rakentumaan. And we occultly demand that to happen. Ja okkultisesti vaadimme sen tapahtuvaksi. Let us see the Christ, the coming one, in the heart of the nation of Israel. And all these ancient thought forms to disappear in the new, in Christ. Nähkäämme Kristus, hän joka tulee, Israelin kansan sydämessä. Hajottaen kaiken vanhan ajatusmuodon uuteen Kristuksessa. We create a unified, defending, protective wall of light. Muodostamme yhdistyneen suojaavan, vartioivan valoseinämän, which is strengthening the soul qualities to appear, joka vahvistaa kaikkien sielulaatujen ilmentymistä. Magnetizing all the good and brotherly love, joka vahvistaa kaikkia hyvää ja veljellistä rakkautta. We envision how the light becomes stronger and expands. Nähkäämme, kuinka valo vahvistuu ja kasvaa. It merges and blends with the light of the neighboring countries, yhdistyen ja sulautuen valoon naapurimaiden valon kanssa. Blending with the light, with all of those countries that we have worked with. Yhdistyen myös valoon niiden maiden kanssa, joiden parissa olemme jo työskennelleet. See the Christ in the heart of every country. Näe Kristus jokaisen maan sydämessä. France,
Ranska, Sweden, Ruotsi, Belgium, Belgia, Germany, Saksa, Denmark, Tanska, Holland, Hollanti, Italy, Italia, Norway, Norja, Spain, Espanja, Greece, Kreikka, Turkey, Turkki, Great Britain, Iso-Britannia, Russia, Venäjä, Syria, Syria, United States, Yhdysvallat, Australia, Australia, Canada, Canada, China, Kiina, Brazil, Brasilia, Mexico, Mexico, Ukraine, Ukraina, Slovakia, Slovakia, India, India. And we see the light growing and finally including the whole planet. Me näemme valon kasvavan ja lopulta sisällyttäen koko planeetan. Let us visualize the united effort by hierarchy and by us. Nähkäämme yhteinen ponnistus hierarkian ja meidän taholtamme. New group of world servers, men and women of goodwill, workers of light. Uuden maailman palvelijoiden ryhmän, hyvän tahdon miesten ja naisten ja valotyöntekijöiden taholta. Stand in firmness in the circle of working disciples, your soul friends. Seiso järkähtymättömästi työtä tekevien oppilaspiirissä, sinun sieluystäviesi. By asking help, making the call, demanding and expressing light, stronger and more powerfully. Pyytäen apua, kutsuen ja vaatien, ilmentäen valoa voimakkaasti ja voimallisesti. Dispersing evil and holding the light of the coming one. Hajottaen pahuuden ja ylläpitäen hänen, joka tulee valoa. We bless Israel. Me siunaamme Israelin. And all the countries, ja kaikki kansat, and the United Nations, ja yhdistyneet kansakunnat. And let us sound to the end the mantra of the new group of world servers. Ja tähän lopuksi lausukaamme vielä uuden maailman palvelijoiden ryhmän mantra.
May the power of the One Life pour through the group of all true servers. May the love of the One Soul characterize the lives of all who seek to aid the Great Ones. May we fulfill our part in the One work through self-forgetfulness, harmlessness, and right speeds. Vuodattukoon yhden elämän voima kaikkien tosipalvelijoiden kautta. Luonnehtikoon yhden sielun rakkaus kaikkia niitä elämiä, jotka halaivat auttamaan suuria yleviä. Täyttyköön osamme yhdessä työssä itseni unohtamisella, vahingoittamattomuudella ja oikealla puheella. May the peace of Shambhala rest upon all the countries and united nations. Levätköön Shambhalan rauha kaikkien maiden yllä ja yhdistyneiden kansakuntien. Thank you, dearest friends, for meditating and being present with us. Ja kiitos kaikille rakkaat ystävät mietiskelystänne ja läsnäolostanne. Tomorrow we will continue at 5 a.m. GMT ja huomenna taas jatkamme kello 7 aamulla. And we are concentrating then into the conference in Paris, the Climate Change Conference. Ja huomenna keskittäydymme nyt uudelleen tuon maailman ilmastokonferenssiin, joka on Pariisissa. And now, namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä etelästä. Have a blessed day and night, morning and evening. Ja oikein hyvää yötä kaikille.